Moi! Moi taas kaikki. Me luvattiin viimeksi Laurin kanssa, että mä oon tosi ahkeria tekemään näitä poliittisia videoita Karpeilon asiaa, mutta kesä vaan sujahti tässä ja meinas vähän taas jäädä tämä videoiden teko. Mutta nyt on kyllä ollut syksyn tullen niin paljon kaikenlaista tapahtumaa, että tuli selkeä tarve, että nyt pitää vähän keskustella Laurin kanssa asioista. Jep. Ja meidän tämän päivän aiheena on semmoinen poliittinen kohtaaminen, tai kuinka se olisi sun mielestä hyvä sanoa, tämä meidän tämän päivän aihe? Niin sä meinaat sitä, että kuinka eri päädyistä ikään kuin kohdataan sitä toista. Niin. Keskustellaan keskustelusta. Keskustellaan keskustelusta. Hei, tuo oli hyvä. Tuo oli hyvä. Kyllä. No, mutta mä yleensä soimaan vastapuolta siitä, että kun minä yritän keskustella jostain yhteiskunnallisesta asiasta, niin sitten vastapuoli keskustelee minusta tai siitä itse keskustelusta tai käytettävistä sanoista tai näin, mutta ehkä meillä nyt täytyy myös keskustella keskustelusta tällä kertaa. Joo, ei. Mutta siis aloitetaan vakavalla aiheella, kun tässä hiljattain USAssa kuoli semmoinen konservatiivi, aktiivi Charlie Kirk. Sä osaat sanoa hienommin hänen nimen. Ja kaikkea sitä, mitä hänen kuolema ja ylipäänsä se, mitä hän on saanut niin aikaiseksi, niin on varsinkin nyt oikein leivahtanut esiin. Ja tämä on just sitä, että miten asioista sitten keskustellaan ja minkälaisessa valossa erilaisia asioita pystytään näyttämään. Mulle esimerkiksi heti sinä aamuna, kun oli tullut viesti tästä kuolemasta, että sai uutisista lukea, että näin kauheata on tapahtunut, niin heti sinä päivänä yksi sanoi mulle, että joo, mutta sehän on semmoinen naisten vihaaja, että se vihaa naisia. Ja mulla ei ollut kauhean paljon kokemusta tämän kyseisen henkilön aikaansaannoksista ja mä kiinnostuin sitten katsomaan hyvin monenlaisia videoita. Tällä Charliella on hyvin paljon semmoisia videoita, missä siis hän on esimerkiksi jossain yliopistokampuksella tai vastaavassa ja sitten on niinku 2 mikrofonia, jossa tämä Charlie on itse toisessa ja sitten siellä vastapuolella on joku toinen. Yleisön edustajat saa tulla juttelemaan niin, saa tulla kysymään ja haastamaan ja kaikkea. Ja mä oon nyt ihan jäänyt koukkuun näihin, mä oon katsonut vaikka kuinka paljon. Ja esimerkiksi mä en voi yhtään ymmärtää, että ennen tämän ihmisen kuolemaa jollain oli ajatus, että se on naisten vihaaja. Että mistä tämä ajatus on edes lähtenyt, koska sitten kun kuuntelee hänen näitä kannanottoja, toki nyt hän ei enää pysty kertomaan meille mitään, mutta siitä ei todellakaan välity mikään naisten viha, vaan päinvastoin. Siis hänhän on oli uskonnollinen ihminen ja sitten hän aina puhui, kuinka naisia pitää kunnioittaa ja hyvä, ettei ei hän tainnut mitään palvomissanaa käyttää, mutta siis se oli se hänen ajatus, että huolehdi hyvin vaimostasi ja tee kaikkesi, että sinun vaimolla on hyvä olla. No tästä päästiin jo heti niihin väärin käsityksiin. No, niin kuin lähes joka kerta niin ei voi tietää, onko kyse tyhmyydestä vai tahallisuudesta, mutta ihan selvästi paljon väärinkäsityksiä on tähän Charlie Kirkiin liittyen. Ja no yksi on esimerkiksi tämä naisten viha, ja se liittyy, mä uskon, että se tulee siitä, koska hän vastusti aborttia tiukasti. Hänen mielestään se on heti ihminen, kun se on helmöittynyt se munasolu, niin kyse on heti ihmisestä, ja sitä ei saa hänen mielestään missään nimessä aborttia ei saa tehdä, koska se on ihmisen tappamista. Ja vaikka hän niin uskonnon kautta hän tavallaan tuli siihen
päätökseen tai tähän ajatukseen, niin kyllä hän pystyy aika hyvin sen niin kuin, perustelemaan. Että, no, koska jos se ei ole ihminen, niin missä vaiheessa se on sitten ihminen? Tai että jos joku, sanotaan Amerikan lakien mukaan, jos nyt vaikka raskaana oleva nainen murhataan, niin se on niin kuin sitten 2 murhaa lain mukaan ja kaikkea tämmöisiä, että hän toi hyvin esille. Niin siitä abortin vastustuksesta se niin kuin käännetään sitten niin, että koska abortti on naisen itsemääräämisoikeus, ja jos sä vastustat sitä, niin silloin sä vihaat naisia. Tämä on niin kuin kai se kummallinen niin. Mutta nyt kun on katsonut just näitä videoita, niin esimerkiksi mä oon niin arvostanut tämän ihmisen tyyliä esiintyä ja kertoa omia mielipiteitä. Siis, että pääasiallisesti hän pysyy hyvin rauhallisena. Hän voi kyllä puhua siis nopeasti, ja puhuukin, ja ehkä vähän rönsyillen, mutta siis, että hän on rauhallinen, ja sitten hän niin kuin perustelee sen oman näkemyksensä. En mäkään ole samaa mieltä abortista kuin mitä Charlie niissä videoilla, mutta pitää kunnioittaa, miten hän tuo itsensä selkeästi esittää. Niin, ja mulla ei ainakaan siitä tullut yhtään semmoinen mitenkään niin kuin epämiellyttävä olo, että onpas tämä nyt sitten, kun minä olen nainen, niin minua inhoava ihminen, että tuo on selkeästi inhonnut naisia. Jep. Sitten kun katsoo justiin tätä some-keskustelua, niin sitten ne ovat keksineet, että jos Charlien oma 10-vuotias tytär raiskataan, niin sittenkin hän haluaisi, että ei saa tehdä aborttia. Ja niin keksii jotenkin tämmöisiä aivan niin kuin järkyttäviä skenaarioita nämä vihaajat, että ne niin saisi jotenkin siellä omassa päässään maalattua Charlista pahan ihmisen. Että jos niin kun sä vastustat aborttia, niin sinun täytyy olla aivan hirvittävä ihminen. Että näin niin kuin aika alas vajotaan. Ja seataan niin kuin sen, joka on eri mieltä, niin hänen lapsia ja kaikkea. Niin kuin todella alhaisiin juttuihin niin kuin mennään. Niin. Ja se, että häntähän on niin kuin monessa julkaisussa on nyt puhuttu, että hän oli rasisti. No, mitä on rasisti? Tai mikä on rasismi ja kuka on rasisti? No, se vähän riippuu keltä kysytään, mutta kulttuuri, mun mielestä SPR on yrittänyt tuoda kulttuurinkin siihen määritelmään mukaan, jos mä oikein muistan, mutta kai se alkuperäinen määritelmä jotenkin niin, että syrjii ihmisiä ihon värin tai jonkun vastaavan tällaisen muuttumattoman syntyperän ominaisuuden takia. Ja ajattelee, että joku toinen on parempi sen takia. Mutta semmoista Charlie ei esittänyt. Ei niin. Hän päinvastoin toi monella kertaa esille niin ihan päinvastaisia ajatuksia, mutta ei ne niin kuin... Se on tietysti, kun ne keskusteluthan saattoi kestää tunteja. Kyllä. Niin, mutta jos sä löydät sitten sieltä jonkun, ja hän itsekin piti podcastia tai tämmöisiä keskusteluja pitkiä, ja sitten hän osallistui muiden ihmisten kaikenlaisiin keskusteluihin vastaaviin, niin kyllähän sieltä sitten löytyy joku lyhyt pätkä. Esimerkiksi nyt yksi, mitä vihaajat on tuonut esiin, että he keskusteli jostakin lainsäätäjien edustajista, jostakin, onko se kongressin naisista siellä. Ja siellä oli sitten, tämä siis liittyy siihen, pitääkö meidän avata katselijoille, mikä on DEI. Eli Amerikassa on tämmöinen syrjivä systeemi, että ihon värin perusteella voi vitsi. Ja taas muistuksena, että lapsiperheessä, jossa on myös koira, niin tulee taustaääniä, että nyt hiljaa siellä. Älkää antako häiritä. Niin, oli puhetta siitä. Keskityn nyt vaan. Kyllä skumppakohtalo opettaa, kato pihalla joku haukkuu. Niin pihalla haukkuu koira. Niin, hänen pitää vähän sinne antaa pikku signaalia. Niin, tämä nyt pitää monen kautta perustella, mutta no joo, hän siis vastustaa DEI, eli sitä, että valtio tai yritys syrjii ihmisiä ihonvärin perusteella työhönotossa, niin että sillä pitäisi olla merkitystä sillä ihonvärillä. Että... Niin tämä Charlie. Niin. Ja sitten kun
hän kritisoi sitten sitä, että esimerkiksi yliopistoihinkin siis pääsee helpommin jostain taustasta olevat ihmiset, mikä on siis selkeästi rasismia. Ja hän sitä vastusti. Ja sitten kun tämmöiset jotkut kongressin puhujat ilmeisesti, tai en tiedä mitä lainsäätäjiä, siellä oli erilaisia nimiä lueteltu. Tämä oli MTV3 uutiseenkin nostettu tämä sama juttu. Mutta että hän niin kuin, ja se leimataan niin, että hän sanoo, että tummaihoiset naiset eivät osaa ajatella, tai jotenkin näin, että heidän aivot on huonompia. Vaikka hän siis kritisoi näitä tiettyjä naisia, jotka jotka kertoi, että he ovat päässeet juuri tämän DEIn takia helpommin yliopistoon, ja he ovat nyt päässeet tällaiseen hyvään asemaan, ja hän kritisoi heitä, että no niin, että heidän ei olisi pitänyt päästä yliopistoon yleensäkään tai niihin asemiin. Aivan. Niin sitten se halutaan kääntää, että hän nyt niin kuin, hänen mielestään kaikki tummaihoiset naiset ajattelee huonosti. Tai jotenkin näin taas, niin kuin, että se halutaan... Vaikka oikeasti, kun kuuntelee niitä hänen juttuja, niin hän rakasti ihmisiä. Niin. Siis, ja erilaisuutta. Esimerkiksi yksikin mormoni kävi kysymässä, että mitä sä ajattelet, Charlie, mormoneista. Ja sitten se oli vaan silleen, että mä rakastan niitä. Niin kuin vaikka se ei ole hänen siis semmoinen... tai suunta tai mitä nyt onkaan. Miksi nyt sanoisi niin kuin semmoinen arvo, että hän ei olisi sellainen, niin silti hän niin kuin koki, että hekin on rakkaita. Ihan yhtä lailla kuin kuka muu tahansa. Niin sitten nyt joka paikassa rasistisia puheita. Ja että hän jossakin näkyy, että hän kivittää homoja tai jotain tällaista. Tätä levitti myös somessa tämä tunnettu kirjailija, tämä Stephen King. Se oli niin kuin jakanut tämän saman valheen. Oho. Mutta se joutui äkkiä pahoittelemaan sitä, ja se on jo monet jo ilmoittanut, että me ei enää tämän kirjoja myydä ja kaikkea muuta. Et Jenkeissä on tullut semmoinen rankka vastareaktio, että sekin on nyt sitten oma juttu, että onko se ok, mutta siellä on moni ihminen menettänyt työnsä, koska siellä on ihmiset niin kun, siis laittaneet todella rankkoja, niin kuin juhlineet suorastaan, että että huono ihminen kuoli ja kaikkea tällaista. Mikä on niin kuin, kun on tämä vasemmiston vihanlevitys, niin tavallaan se on tietysti ymmärrettävää, että jos ihmiset on mennyt siihen, että tämä on nyt, jos me jotakin haukutaan, että tämä on natsia, paha ja rasistia ja fasistia ja kaikkea, niin kuin, tämä on nyt niin kuin, pahuuden ruumillistuma tämä kaveri. Sä et tiedä sitä, sä et ole ikinä nähnyt sen puheita itse, mutta sä oot uskonut kaikkia näitä, että joo, se kivittää homoja, vihaa naisia, on rasisti ja mitä kaikkia. Niin jos sä oot niiden varassa, vasemmistolaisen vihanlevityksen varassa ja sitten sä saat uutisia, että joo, no nyt se on ammuttu, niin on se, että no haha, että hieno homma. Että niinku, mä voin tavallaan ymmärtää, mutta sitten siinä, kun on seurannut hänen videoita ja nähnyt, kuinka hyvä luontoinen hän on ja hienosti keskustelee ihmisille, ja sitten tulee vastaan semmoista kommenttia, että hehe, olipas hienoa, että natsi sai mitä kuuluu ja kaikkea tällaista, niin kyllä se niin kuin, siinä vaiheessa se tuntuu pahalta, ja mä uskon, että se varsinkin Jenkeissä, sehän Trump itse sanoi, että hän oli merkittävässä roolissa siinä, että Trump voitti, koska hän kävi, siellä on sama ongelma yliopistoissa niin kuin Suomessakin, että yliopistot on aika vasemmalle kääntyneitä, jos sä käyt yliopistoon, niin sä saat siellä niin kuin samalla paljon vasemmistolaista semmoista niin kuin propagandaa sieltä ihan oppilaitoksesta asti. Niin hän yritti käännyttää niitä opiskelijoita just ihan tämmöisellä rauhallisella keskustelua faktoilla, että hei, että nämä kaikki woke-sekoilujutut ja DEIt ja nämä, ja että vaikka että joku yliopisto-opettajakin oli siellä, niin kuin, että häntä niin kuin kritisoimasta jossakin videossa, että miksi sun mielestä pitää lopettaa joku opetushallitus, niin sitten hän kysyi siltä, että no, että osaatko sä sanoa vaikka, että mikä on nainen? Ei osannut. Mä että no, sä oot hyvä esimerkki. Ja ton takia varmaan on just ollut kans naisten, että ei olisi arvostanut naisia. Justiin kun häneltä aika monessakin kohtaa kysytty tätä naisen määritelmää. Niin hän siis kysyy muilta. Niin kyllä hän osaa. Niin, se on aivan yksinkertaisen vastaus. Niin kuin mutta siis niin naispuolinen ihmislain edustaja. Mutta se niin on otettu keskustelu, tosi monessa hänen keskusteluissa on otettu justiin tämä tämmöinen
käsite, että kuinka se määritellään. Ja sitten hän on ollut aina niin kuin sitä, hän on aina siis vastannut just tolleen, että kerro mulle, mikä tekee naisen. Ja sitten on aina yrittänyt tähän, että se ei ole pelkkää biologiaa, vaan että se riittää, minkälaiseksi itseensä tuntee. Ja sitten se aina lähtee tähän. Ja sitten se aina heittää jotakin justi, että niin, mutta sitten kumminkin hän on mies, vaikka niin kuin biologisesti. Ja sitten se toinen on ihan silleen, että niin, mutta kun se kokee itsensä naiseksi, mutta onko se silloin nainen, jos hän kokee vaan niin? Ja sitten on ihan luukurkussa. Niin, no, tämä on yksi semmoinen niin tavallaan herkkä kohta ehkä, jos mennään tämmöiseen jos sun täytyy olla niin kuin äärisateenkaarihenkilö, niin jos sä et täysin usko siihen, että ihminen voi vaihtaa niin kuin mielipidettä muuttamalla, sukupuoli muuttuu, niin silloin sun täytyy jotenkin ajatella, että se vihaa sua tai jotain tällaista. Ei hän ketään vihannut. Siellä tuli monta tämmöistä, joka myös keskustelemaan näissä videoissa, että on esimerkiksi syönyt justiin sukupuolihormoneja, jotakin tällaisia niin kuin blokkereita sun muita. Ei hän heitä mitenkään vihannut. Hän kertoi, että mä en voi kertoa, miten sun pitää elää. Hän kysymäänkin yksikin, että mitä mun pitäisi tehdä, että mä oon syönyt tämmöisiä puberteetin estäviä lääkkeitä ja mä oon niin syntyjään poika ja mä nyt niin näytän aika tytöltä, mutta että mitä mun pitäisi tehdä, niin eihän mitenkään niin paasannut, että sun kuuluu olla näin tai Jumala sanoo. Okei, hän mainitsi sen, että hänen mielestään ja sun on parempi olla, mutta ei se niin vihaa sitä kaverista, ei kyllä oikeasti. Niin kyllähän aika monessa videossa puhuu just esimerkiksi vaikka siitä, että esimerkiksi että kuinka 10 käskyn mukaan pitää elää. Ja sitten esimerkiksi, että kun joku kysyy vaikka, että miten saisi niin kuin paremman olon itselleen, kun on jotenkin ahdistunut ja näin, niin hän puhuu siitä, että Jumalakin vietti sen yhden lepopäivän, että pistää sometauolle 1 päivä viikossa ja lepää perheen kanssa, huolehdi itsestä. Tämmöisissä elämään niin kuin arvoihin liittyvissä kysymyksissä joo, mutta kun hän puhuu politiikasta, niin hän ei niitä koskaan perustellut uskonnon kautta. Hän aina lähestyi niitä niin kuin asia-argumentein. Se on totta. Vaikka hän, totta. Se oli mun mielestä hieno. Totta. Ja koska se on ehkä jotenkin, Amerikassa tuntuu olevan jotenkin arka kohta monelle se, että joku oikeasti on oikein uskovainen. Että se tuntuu jotenkin niin kuin kauhealta ajatukselta monelle, että sulla on niin kuin hyviä ajatuksia, mutta onko ne sen takia, että sä oot uskovainen? Tiedätkö, niin kuin, että voin näitä perustella myös ihan ilman uskontoa. No mutta pitäisikö meidän nyt hypätä sieltä Amerikasta tänne Suomeen ja ehkä tänne ihan meidän Vaasaan? Ja hyvänä semmoisena aasinsiltana mun mielestä on vaikka se, että Vaasan valtuustosta nyt taas tehdään tämmöistä päivitystä käyttäytymisohjeisiin. No niin totta. Justiin tuli sähköpostia valtuutetuille siitä, että miten valtuutettujen pitää käyttäytyä. Niin, ja sielläkin on just tästä, että on kunnioittava kohtaaminen. Jep. Ja kunnioitetaan kaikkien mielipiteitä. Ei siellä taidettu ihan sitä turvallinen tila sanaa käyttää missään, mitä nykyään käytetään joka paikassa, mutta tämä oli kumminkin se idea, että kaikki... Siinä on muilla puolueilla ollut aika paljon haasteita tämän asiallisen käyttäytymisen kanssa, mutta siinä se on vähän niin kuin sama juttu, että okei, että jos sä oot jotenkin omaksunut sen asian, että mikä tahansa, jos joku sanoo mitä tahansa, vaikka että maahanmuutossa on joku ongelma, jos sä oot jotenkin, sun päähän on saatu se, että se on rasismia, jos mitä tahansa maahanmuuton ongelmaa tuo esiin, niin sittenhän sä et ole silloin paha ihminen, jos sä huudat asiattomaan tyyliin sieltä, että rasistia, silloin sä oot tavallaan omassa päässä se hyvä ihminen. Niin. Vaikka niin kuin käyttäytyy tosi huonosti, että jotenkin niin kuin ne taas saa omalla loogisella kärrynpyörillään ja akrobatiallaan jotenkin itselleen kai perusteltua, että he ovat tässä tilanteessa tosi hyviä, vaikka käyttäytyvät tosi huonosti. Mutta kyllä mä myönnän, että jos mä menen puhumaan valtuustossa sinne eteen
mun jostain mielipiteestä. Ja varsinkin, jos se jollain tavalla liittyy ulkomaalaistaustaisiin, niin kyllä mua jännittää. Koska ehkä se on just tätä turvallinen tila juttua, että en mä koe sitä turvalliseksi tilanteeksi. Mä en pelkää sitä, että videokamerat kuvaa siellä ja että se on live-lähetys ja että on paljon yleisöä. Mä en pelkää sitä, vaan siis niiden asiattomia mä myönnän sen, että se häiritsee niinku sitä mun keskittymistä, että mä en voi rauhassa vaan kertoa, että mä olisin tästä asiasta tätä mieltä. Koska sitten vaikka mä kuinka sulosesti ja hellusesti sen yrittäisin tuoda esiin, niin joku huutaa sieltä jotakin asiattomuuksia. Ja sitten mä herkkänä ihmisenä heti tietysti niin kuin reagoin siihen. Punavihreältä laidalta pääasiassa. Sieltäpä ne kyllä ihan aina tulevat. Että... Kyllä siellä jo keskipaikkeillakin on pari kunnostautuna. No totta. Mutta just mä voin kuulijoille kertoa niin pari esimerkkiä, että missä tällaisia on tullut tässä vuosien varrella. Saat kans miettiä joitain esimerkkejä, jos sulla tulee mieleen, mutta yhden mä muistan ainakin, kun me puhuttiin Vaasan kaupungissa tämmöisestä subjektiivisesta päivähoito-oikeudesta. Subjektiivinen päivähoito-oikeus tarkoittaa sitä, että ei tavallaan ole mitään semmoista niinku estettä, miksi lapsi ei voisi hakea, lapsille ei voisi hakea joka tapauksessa lapsen hoitoa, vaikka sulla ei oikeasti olisi tarvettakaan. Niin. Vaikka alkuperäinen tarkoitushan siis päiväkodeilla, eli varhaiskasvatuksella on se, että vanhemmat voi olla töissä ja sitten lapsi on sen takia siellä päiväkodissa. Se on niin kuin se, silloin kun päiväkodit on alkanut, niin se on ollut se tarkoitus. No mutta kumminkin. Nythän siis nykyään koko Suomessa on subjektiivinen päivähoito-oikeus, että kaikki saavat mennä päiväkotiin, mutta silloin kun tästä puhuttiin, ja se ei ollut vielä valtakunnallisesti näin, ja juuri sieltä punavihreistä tuli tämä pyyntö, että kaupungissa näin olisi, ja mä kävin sitten ihan rauhallisesti selittämässä, että meillä Vaasan kaupungissa kaikki saavat päivähoitopaikan, jos siihen on niinku tarve. Eli siis jos perheessä on jotain vaikka sairautta tai jotakin syytä, miksi nähdään, että sen lapsen on päiväaikaan parempi olla päivähoidossa kuin kotona, niin semmoinen paikka järjestyy. Mutta sitä piti anoa sitä paikkaa. Et se oli vähän semmoinen niinku, tietysti pidempi prosessi. Niin. Että ei riittänyt, että vaan laittoi yhden lapun netissä menemään, vaan että siinä piti olla joku tarve. Niin. Ja mä niin kuin sanoin, että se oikeasti kyllä onnistuu, kun tällä siis aina perusteltiin sitä, että miksi se pitää olla se subjektiivinen päivähoito, kun on perheitä, jotka sitä tarvitsee. Niin mua haukuttiin lasten vihaajaksi. Eli minä siis kätilö terveydenhoitajana, äitinä vihaan lapsia. Vihaat lapsia, jos et halua subjektiivista päivähoito-oikeutta. Kyllä. Et jos mä yritän niinku miettiä, että me edes jostain voitaisiin säästää taloudellisesti, siis niinku, kun kaupungilla oli tiukka taloustila, niin kuin nyt on ollut jo vuosikaudet, niin että jos jostain nyt voisi edes vähän säästää. Mä olin vielä ottanut niitä jotakin lukuja esiin, että paljonko se joku jo alle 3-vuotias maksoi vuodessa päivähoidossa ja paljonko yli 3-vuotias. Ne oli ihan huisia summeja. Niin, ja mä ne kerroin ja selitin valtuutetuille, niin sitten mä inhoan lapsia. Ei kun vihaan. Niin, nimenomaan. Siis mä vihaan lapsia. Ja sitähän ne fasistihuudotkin on, että sinä vihaat jonkinlaisia ihmisiä. Niin. Eli sinulla ei puhuta siitä yhteiskunnallisesta ongelmasta, vaan puhutaan, kuinka paha sinä olet. Niin. Se on aina se toive sieltä punavihreästä suunnasta. Niin. Ja sitten on itse aivan takus, että mitä tässä nyt taas tapahtui. Niin. Et mä luulin, että mä olin valmistellut hyvän asiallisen kommentin ja sitten vetästään matto alta, että sä oot lasten vihaaja. Sille selvä. Se ei muuten mun mielestä mennyt silloin läpi, eihän mennyt se subjektiivinen päivähoito. Se ei mennyt läpi kaupungissa, kyllä, mutta se tuli sitten valtion kautta. Se tuli sitten valtion Punahallitus taisi tehdä sen. Pakko muuten sanoa vielä tähän asiaan, tämä on vähän rynsyilee, mutta nythän siis Vaasassakin
ulistaa siitä, että kun meillä ei ole enää avoimia päiväkoteja riittävästi. Meillä ei taida olla enää yhtäkään. Että siis näitä, mihinkä sai viedä kerhoon lapsia ja muskariin ja muuta, että tää on ihan kauheata, kun sellaista ei ole. Ja tiedätkö, mistä se johtuu? No siitä, kun kaikki on laittanut päivähoitoon lapsia. Niin, ja koska ne hinnat, mitä päivähoidossa joutuu nykyään maksaa, on niin olemattomia, että ihan normiperhekin voi päästä 0 eurolla kuukaudessa. Silloin vielä, kun meidän lapset ollut pieniä, niin se oli siis kallista. Satoja euroja meidän lapsista se päivähoito. Taisi olla 2 lapsesta jo yli 600 euroa, vaikka toinen oli eskarissa. Niin, mutta ei ne ole enää semmoisissa summissa, ne on siis todennäköisesti meidänkin tuloilla niin me saataisiin ilmaiseksi lapsipäiväkotiin tällä hetkellä, että sekin on muuttunut. Sitten ihmetellään, että miksei päiväkerhoihin liitata. Niin, kyllä mäkin veisin varmasti oman lapseni päiväkotiin, jos ne olisi niin pieniä. Jos mulla olisi vauva kotona ja sitten mä saisin ilmaiseksi isommat lapset päivähoitoon, niin miksipä ei, siellä saisi hyvää ruokaa ja kavereita ja kaikenlaista. Mutta siis sen takia, että avoimia ei enää voitu pitää, koska siellä ei enää kukaan käynyt, koska kaikki vauvat tai siis lapset on päiväkodissa. Niin. Et se on vaan hirmu pieni osa, jotka enää sitten on esimerkiksi vanhempainvapaalla, että sitten ne haluaisi käydä jossain muskarissa, mutta kun niistä ei sitten kumminkaan riitä se volyymi sinne avoimiin päiväkoteihin. Et sekin on nyt väärin. Niin sitten, mutta jos palataan vielä tähän. Mä haluan antaa vielä toisen esimerkin näistä huuteluista. Okei. Meillä oli puhetta tulkkipalveluista. Totta. Tästä tehtiin just erikseen videokin silloin. Niin tehtiin. Ja sitähän näytettiin aivan valtavasti. Se sai kyllä hirveästi näyttökertoja joka paikassa. Kuinka paljon sai, mutta se on korona-aika. Tuhansia, ellei kymmeniä. No anyways, se lähti siis siitä, että mä olin tehnyt mun mielestä aloitteen, että kuurot tarvis tulkkipalveluja takaisin, mitä niiltä oli viety. Siitä se lähti. Ja koska mä olin jutellut kuurojen kanssa, että he oli kertonut siis mulle henkilökohtaisesti siitä ongelmasta. Ja sitten mä olin itse ollut vastaanottokeskuksessa käymässä ja sitten mä siellä juttelin taas sitten parin tulkin kanssa, joka kertoi, että ne on joka viikko siellä vastaanottokeskuksessa pitää semmoista tulkkipäivystystäkin. Ja sitten valtuuston kokouksessa mä niin kuin vertaan sitä kuurojen tulkkipalveluita, joka oli siis heikennetty tähän, mikä oli ulkomaalaistaustaisten vastaanottokeskuksen asiakkaiden tilanne. Ja siitähän siis tuli ihan hirveä soppa. Kukaan ei sanonut mua suoraan rasistiksi, vaan ne sanoi, että mun puheet on rasistisia. Niin. Mun mielestä se on ihan sama asia, mutta siis tällähän ne niinku peittelee sitten niin, sitä. Ne ei suoraan uskalla sanoa, että sinä paha rasisti, vaan silleen niinku voivottelee, että voi kun täällä on tällaista rasistista puhetta niinku ja sehän oli ihan hirveä sirkus oikeasti silloin. Ja sitten vielä niin ja kaikkea silleen, kun mä puhuin kuurovammaisista. Itse asiassa kuurot oli sanonut, että heitä saa ihan yhtä lailla kutsua kuurovammaisiksi. Niin onko se kuulovammainen vai kuulovammainen? Mutta joka tapauksessa se vammainen sana. Niin vammainenkin oli paha. Niin joku punavihreistä huuti siitäkin, että kun mä kutsun ihmisiä vammaisiksi. Niin. Vaikka ne oli itse sanonut, että niitä saa, niin he on vammaisia, että heitä saa kutsua vammaisiksi. Ja sen vamman takia he tarvitsevat lisäpalvelua tietenkin. Niin sitten, nämä on jo vähän vanhoja esimerkkejä, mutta tämmöistä se on. Tämmöistä tämä oikeasti on. Niin nämä tulee niin ensimmäisenä mieleen, mistä tuli niin kaikkein eniten semmoista porua. Mutta miksi me ehkä mennään näihin siis, just se, että se, joka ampui tämän Charlie Kirkin, niin se oli perheensä mukaan, se perhe oli käsittääkseni aika niin kuin oikeistolainen ja näin, mutta että perheen kuvauksen mukaan tämä ampuja oli niin kuin varsin vasemmistolaisempi kuin muu perhe. Ja se valitti tämä, niin kun he, oliko se näin ruokailun yhteydessä, että sanonut mulle perheelle, että kun se on jotenkin fasisti tai levittää vihaa tai jotakin niin kuin näitä samoja teemoja. Eli just niin kuin, mä niin toivoisin, että vähän
vähän jotakin valoja syttyisi siellä vasemmalla ja tajuttaisi, että onhan se kätevää, että sä voit tämmöisessä poliittisessa keskustelussa, onko nyt sitten valtuustosali tai mikä tahansa, että aina kun sä heität jonkun rasisti, fasisti, natsikortin, niin sitten sä tavallaan voitat sillä, kun toinen menee ihan hämilleen silleen, että enpä oo ja kamalaa ja sitten ruvetaan puhumaan siitä, että onko vai eikö ole ja unohtuu tavallaan se itse yhteiskunnallinen asia. Että se on semmoinen valttikortti, mikä heittää. Mä ymmärrän, että se on, jos on vasemmalla, niin sitä on tosi kätevä varmasti käyttää joka välissä. Mutta kun se voi johtaa aika kauheisiin asioihin. Et sitten on tällaisia ihmisiä, jotka ajattelee, että no niin, että minähän teen nyt hyvän teon ja minä menen vastustamaan sitten väkivallalla, aseella tai muuten tätä kauheata natsifasistia. Ja mehän oltiin esimerkiksi viime itsenäisyyspäivänä Helsingissä käymässä. Ja me mentiin semmoiseen Suomen lippukulkueeseen, missä järjestäjät sanoivat, että ei mitään tunnuksia, että ainut on se järjestäjän tuoma Suomen lippu ja kunnioitetaan Suomen itsenäisyyttä. Niin, ja täysin puolueeton soihtukulkue, itsenäisyyspäivän kulkue. Niin sitä ympäröi satoja, ellei tuhansia valtavaa älämölöä pitäviä ihmisiä vasemmalta, heilutteli näitä jotakin islamistien kaatsalippuja ja tällaista, ja huutaa sieltä, että natsit pois, ja sitä. Yep. Niitä oli poliisi joutunut ottaa monta kiinni, ja yksi oli yrittänyt jopa tarttua poliisin aseeseen uutisoinnin mukaan. Eli niin tällaista vasemmistolaista väkivaltaa. Ja nehän heitteli meitä kohdin kaikenlaisilla ruuilla ja vaikka mitä. Ja he varmaan kokee olevansa tosi hyviä ihmisiä siinä tilanteessa. He varmaan jotenkin luulee, että nyt he tekee jotain hyvää, vaikka he tekee hirveitä asioita, mutta koska riittävästi joku on vasemmistolainen poliitikko omassa somessa tai jossakin joku media on valehdellut rasismista ja fasismista ja näin, niin ehkä he saa jotenkin itsensä sitten tämmöiseen niin kuin kiihkon valtaan, että nyt he tekee hyviä asioita. Niin. Että kyllähän minustakin, ja ei ole tosiaan siis vaan poliitikoista kyse, vaan kyllä media on nähty moneen kertaan tässä väärällä polulla. Esimerkiksi mua ja Kimmo Köykkää, siis joka oli viime kaudella Persujen edustaja myös Vaasassa. Valtuutettu niin mun kanssa. Yle teki jutun, niin se lähti erään punavihreän somepäivityksestä. Yle tekee niin kuin jutun, missä se nostaa sitä somepäivitystä. Sen somepäivityksessä väitetään ihan yksiselitteisesti valheellisia asioita, että mitä tämä Kimmo on sanonut. Ja sitten Yle tekee jutun ja nostaa sitä juttua ja syyttää siinä mua ja sitä Kimmoa rasistiksi siinä jutussa. Mulle tai Kimmolle meiltä ei pyydetty mitään kommenttia siihen juttuun. Eikä jälkikäteen ei saatu, yritettiin saada vastinetta. Mä laitan valitusta julkisen sanneuvostoon. Ei. Ja syy oli, että no kun siinä oli mainittu 2 nimeä, mutta ei täsmennetty, että kumpi oli rasisti. Vähän niin kuin tämä sama, mistä sä äsken puhuit, että voivotellaan yleisesti rasistista puhetta. Vähän niin kuin jotenkin tällä lailla niin kuin suojellaan, peitellään jälkiä sitten, että no ei kukaan ole mitään syytellyt. Niin, se ongelma on aika monella laajalla taholla. Et mun mielestä niin kuin erilaiset vassarit on nyt sitten toimittaja tai yliopisto-opettaja tai ihan rehellisesti poliitikko tai missä nyt vaan roolissa vihervassari toimiikaan, niin voisit vähän miettiä, että kannattaako oikeasti mennä tollaiseen, että kaikkea ja kaikkia haukkuu natsi, fasisti, rasisti sanoilla. Että kun niillä on oikeita merkityksiä niillä sanoilla, vaikka niitähän selkeästi uudelleen määritellään usein, että mikä sekin on nyt jo, lautapelin pelaaminenkin voi olla rasistista tai jätskikin voi olla rasismia ja kaikkea semmoista. Sitten jos joku on oikeasti ollut jonkun rasismin uhri, vaikka nyt niin kuin jos katsoo vaikka kuinka kauheita meininkiä vaikka Jenkeissä on ollut, kun on ollut orjia, että missä on oikeasti ollut rasismia. Niin, että sitten joku jätskikin on nyt rasismia, niin että kuinka kauas tavallaan on tultu siitä sanan merkityksestä. Se halutaan niin kuin se sanahan, sillä on edelleen tosi ikäviä merkityksiä, ja sitten se tuodaan johonkin aivan olemattomiin asioihin, millä ei ole mitään tekemistä sen alkuperäisen merkityksen kanssa.
että sitten niinku yhdistetään sitten just joku keskitysleiri tai lautapeli, että se on niinku jotenkin niinku sama asia, niin tiedätkö sä niinku, näin niinku ajatuksen tasolla, että se sitten joku hullu aina sitten saattaa uskoakin niitä. Ja voi tulla taas ensi itsenäisyyspäivä katsomaan Helsinkiä. Mä luulen, että siellä on aika moni, joka on taas uskonut näitä samoja huutoja. Mä en tiedä, uskallanko mä mennä sinne. Ja se on varmaan niiden tavoitekin. Mutta... Niin, silloin mä oon hävinnyt. Niin. Mutta mä kyllä ajattelin mennä. Se on hieno justiin pelkästään jo Charlie Kirkinkin takia ja Suomen lipun takia. Että kyllä niin kuin pitää olla joku siellä heiluttamassa Suomen lippua, kun siellä on satoja heiluttamassa niitä jotakin islamistien lippua. Niin. Pitäisikö me jotenkin päätellä tämä meidän keskustelu? Mä haluan vielä nostaa Bernie Sanders, tämmöinen amerikkalainen poliitikko, mikä melkein oli presidenttiehdokkaana, muistaakseni tuossa hetki sitten, niin häneltä tuli tosi hieno video ulos, missä hän niin kuin sanoi, että hei, nyt niin kuin poliittinen väkivalta ei ole ok. Mutta tämmöistä viestiä mä en ole nähnyt mistään Suomessa vasemmalta. Niin se on mun mielestä niin kuin järkyttävää, että niin kuin, okei, on saattanut tulla silleen, että no, tämä ei ole nyt ihan ok, tämä ampuminen, mutta sehän oli tosi paha ihminen, ja sitten luetellaan nämä samat valheet, mitä aikaisemmin. Se on tuotava niin kuin siihen samaan viestiin, että kuinka paha ihminen kyseessä oli. Että kumminkin vähän niin kuin puolustellaan sitten sitä, että no, että se oli ihan ok, että se kuoli. Vaan semmoista, että hei, että tämä kaveri halusi vaan keskustella asiallisesti, ja se ammuttiin, koska joku oli haukkunut sitä natsiksi. Niin vähän mä toivoisin nyt, tai aika paljonkin toivoisin ryhtiliikettä sieltä vasemmalta, että niin tämmöistä, miten puhutaan. Kyllä. Kyllä. Ja sitä semmoista ymmärrystä, että ihmisillä saa olla erilaisia mielipiteitä. Ja ne mielipiteet pitää pystyä perustelemaan ja sitten ehkä myös seisomaan niiden takana. Siis mä tarkoitan sitä, että totta kai siis voi olla joku asia, missä saa sitten lisää vaikka tietoa, niin oma ajatusmaailma jossain asiassa voi muuttua, mutta mä tarkoitan siis sitä, että jos sitten rummuttaa jotakin asiaa, niin pitää kyllä sitten itsekin elää sen tyylisesti. Ja no, vaikka nyt just tuo päiväkotikin asia, että jos sitten haluaa, että tuli tämä subjektiivinen päivähoito-oikeus, se on tosi hienoa, niin ei mun mielestä sitten voi valittaa siitä, että meillä ei ole jotakin muuta sen takia. Tämä nyt oli ehkä huono esimerkki, mutta siis silleen, että elä arvojesi mukaan, mutta kunnioita myös niitä toisten arvoja. Se, että on eri mieltä, niin se taitaa olla rankempaa justiin sillä vasemmalla oleville. Heillä on niin kuin tiukempi semmoinen kontrolli keskenään, että onhan kaikki ajattelee nyt kaikista asioista just samalla lailla. Niin siinä niin kuin mielentilassa on ehkä vaikeampaa ottaa vastaan semmoista, että voisi käyttäytyä inhimillisesti. Ja näinkö se on muuten sen? Nythän oli just joku suomalainen vassari, ei sun Li Andersson, mutta se oli se, mistä nyt justiin uutisoitiin, että hän oli tehnyt seksityötä. Kontula mun mielestä, jos mä nyt oikein muistan. No kumminkin joku niin. Hän oli huolissaan siitä, että Riikka Purraa inhimillistetään jossain uutisessa. Että voi olla, että muistan nimen väärin, että se ei ollut Kontula, mutta joku näkyvä vassari se oli nainen, että hän oli huolissaan siitä, että voi, että eihän nyt Riikka Purraa vaan inhimillistetä. Ajattelee, jos ajattelee ihmisenä perussuomalaisia. Vähän niin kuin musta meinattiin vahingossa tehdä Ilkka Pohjalaiseen liian positiivinen juttu. Totta, se oli kyllä. Pitihän se nyt sitten muuttaa pelkäksi semmoiseksi maahanmuuttaja-artikkeliksi eikä mitään positiivista juttua tehdä päivistä. Sehän nyt olisi jo
kaikkien. Niin. Mutta joo. Mutta nyt on uudet valtuustokaudet alkanut sekä hyvinvointialueilla että kunnissa. Ja tänään Lauri justiin kuuli, että hän on myös virallisesti nyt Pohjanmaan hyvinvointialueella varavaltuutettuna. Että sitten työt jatkuu täällä paikallistasolla ja alueellisesti niin. Ja vähän tietysti sitten perussuomalaisten sisällä valtakunnallisesti. Niin. Ja me Laurin kanssa toivotaan semmoista asiallista keskustelua. Se olisi aina kiva. Niin, ja edelleen me ollaan valmiita ottamaan meidän kanssa juttelemaan varsinkin mieluusti sellaisia, jotka olisi vähän eri mieltä. Niin. Mun mielestä oli mielenkiintoisempaa, jos joku vähän eri mieltä. Mä haluaisin keskustella ihmisten kanssa, jotka on eri mieltä. Niin sitten meihin saa ottaa yhteyttä, jos haluaa osallistua tällaisiin keskusteluihin, niin sitten saadaan kuulla perusteluja sieltä toiselta. Vielä siitä nyt tuli mieleen se Ylen uutisointi, missä mua ja Kimmoa parjattiin. Niin tämä samainen poliitikko, joka siis oli tämän väärän viestin laittanut someen ja jota Yle nosti, niin siinähän häntä haasteltiin ja hän niin peräänkuulutti, että pitäisi olla parempaa keskustelua. Niin minähän kävin häntä henkilökohtaisesti valtuuston kokouksessa, että hei, että keskustellaan yhdessä. Mulle sopii oikein mainiosti, että vaikka videoidaan kaikille. Joo. Ei käy. Aivan. Ei hän sitten halunnutkaan keskustella. Jännä. On sitten suuri yllätys. Muuttuu ajatus. Pitää keskustella, mutta ei sittenkään. Niin, mutta ehkä parempaa keskustelua on se, että kun ei ole muita mielipiteitä ollenkaan. Niin. No, mutta näihin kuvia, näihin tunnelmiin. Kyllä. Mukavaa viikon ja syksyn jatkoa, eiks niin? Noniin. Moikka. Moi moi.